Isabelle Olsson on lyhytohjelman jälkeen neljäntenä. Siinä sama tieto myös kuvaruudussa. Hän on hallitseva Pohjoismaiden mestari junioreissa ja nyt ensimmäistä kertaa tällä tasolla mukana aikuisten sarjassa. Isabelle Olsson aloittaa hyvällä hyppyyhdistelmällä. Kolmoisluts, kaksois tulppi. Hän on ollut myös maansa edustaja junioreiden maailmanmestaruuskilpailuissa, joten kokemusta hänellä jo on kansainvälisistä arvokilpailuistakin. Kaksoisaksel, kolmois tulppi. Tuo tulppi jää hieman kiertyneeksi alastulokaareltaan, mutta hyvä alku. Ja kolmois ritti. Todella napakasti on ruotsalaisen vapaa-ohjelma alkanut. Taakse ulko käänteistä sitten toiseen lutsiin. Tuo kolmois luts tietenkin katsotaan tarkkaan, ovatko nuo kaikki ilmalintokierrokset olleet täydelliset, eli alastulokaari puhdas. Ja sitten kolmois salchow. Ja siihen perään tuo tulppi ja ritti, joten tuo kolmen hypyn yhdistelmäkin on nyt sitten ohjelmistossa. Isabelle Olsson on ollut todella vahva tässä vapaa-ohjelma-osuudessaan. Ja hänen tapansa luistella tuota perusluistelua on niin ikään myös tuollainen dynaaminen ja nopea. Ja kolmois salkko. Olipas komea luistelu 18-vuotiaalta Isabelle Olssonilta. Hän on itsekin totta kai erittäin tyytyväinen tähän vapaa-ohjelmaansa. Ja kun muistetaan, että eroa kärkipaikalla olevaan Juulia Turkkilaan on vain tuommoinen vajaa viitisen pistettä, niin tässä Olsson voi nousta vielä vaikka mihin. Tämä oli todella, todella hyvä kokonaisuus. Sisälsi vaikeat kolmoishypyt, mikäli hän todellakin tuli puhtaasti alas. Nuo kaikki hypyt se ei aivan tuossa tänne saakka näkynyt ja sen tietenkin tuomaripaneeli tarkistaa. Mutta tässä ohjelmassa oli nyt vaadittavaa vaikeutta, riittävästi onnistumisia. Kyllä tuo Olsson aivan upeasti taakse ulkokaarelle avautuva.
Eli tässä ohjelmassa tuo vaikeus riittää. Sen lisäksi musiikkivalinta hyvä, hänen temperamentilleen sopiva. Tuossa kolmoistulppi, tuo jälkimmäinen hyppy ritin jälkeen, joten ehdottomasti sellainen suoritus, joka tässä täytyy muistaa, kun sitten aikanaan maannaisensa Joshi Helgesson ja Juulia Turkkila kilpailevat. Tosiaankin junioreiden maailmanmestaruustasolta on Isabelle Olssonilta kokemusta viime vuodelta. Siellä hän oli 24. Ennen Isabelle Olssonia kilpailun johdossa oli Norjan Anine Raabe, mutta ei enää. Näillä pisteillä Isabelle Olsson menee ylivoimaisesti kilpailun kärkipaikalle.